Moro. Olethan rivissä jo. Joo, täytyy mennä vähän päisteen. Mennään maaviaksi. Ei muuten pilvet tuu tänne, ne menee tosi hyvin tonne ihan toiseen suuntaan. Siellä on muuten kahvila auki. Niin tota kannattaa käydä nyt tässä odotellessa. Kannattaa olla sitten ihan loppuun asti paikalla. Joko kyntää tai sitten olla täällä kahvikupposen ääressä. Ja yllättää todennäköisesti jossain vaiheessa, niin Kärkölän eteläiset kylät ry myyto. Ja tota, nyt kerro vielä nopeasti tää sun vuosimalli ja vuosimalli. Tää on vuosi 5-tonninen ja 69 malli ja täällä on vetokisahistoria 2000-luvun alun aikaa. Ja sanoitin, kun sä olit meidän SM:t on voitettu kerran, kaksi Oulun, monta kertaa? Pari kertaa on jo Suomen mestaruuskukas. Ootko ollut kyntäjässä? En oo. Nää harrastekynnyt riittää. Hyvä. Kiitos, että kuulut. Ja on hyvä heittää kyllä tällaista kauheita. On seuraavaksi. Kuulutko sinne nyt jo kohtelun päälle? Ei kuulutko. Ei kuulutko. No mutta seuraavaksi kerran, kuinka olet ja mistä saat?
niin sanotaan, että siinä on jo niinku tekemisen meininki, että on lähdetty ihan kunnolla sitten kyntämään. No miten hei, kerro vielä, mä tiedän, että sä oot niinku enemmänkin se aura-asiantuntija kuin minä, niin kerrotko, mitä erilaisia auroja niinku on olemassa ja mitkä soveltuu mihinkin? No kivikkoihin soveltuu ne lautasaurat, millä minä viivuna Tennilässä kynnin, ja sitten on näitä monenlaista lyhytsiivistä, pitkäsiivistä, loivasiivistä auraa. Niitä on vanhoja kerätty kaikkia niitäkin. Niitä on meillä monta. Varmaan 10 aurat. Minkä ikäluokan auroja teillä on? 60-luvulta ja on 50-luvultakin ja sitten 70-luvulta ja sellaisia. Mistä? Voi olla 80-luvultakin osa niistä. Mistä lähtien sä oot sitten ollut peltohommissa? Mä en usko, että sä oot sen ikäinen, että sä olisit vielä hevosilla kyntänyt. Kyllä olen. 14-vuotiaana kynnin hevosella. Meidän kotitilan pellot yhtenä syksynä. Ajoin metsää ajoja hevosella ja sit se kyllästytti. Ja sit olin 14-vuotiaana töissä yhdessä talossa, isossa talossa, missä opettiin traktorilla ajamaan. Ja siitä se alkoi sitten. Elikkä hevosella ensin, niin mikä se oli sitten se traktori, ensimmäinen traktori, millä aloit sitten kyntämään peltoja? D40 Deutsi. No mikäs miltä se tuntui sitten niin kuin hevosen jälkeen, kun olikin traktori alla ja kyntöaurat vähän toisenlaiset? Sehän oli hirveän mukavata siinä iässä. Sitä teki ihan vaikka yötä päivää. Että tuntui helpommalta ilmeisesti. No miten, onko sulla kokemusta nyt uudemmista traktoreista ja toisenlaisista auroista vai onko sun tämä harrastus niin, tai työnteko, niin onko se nyt sitten näihin veteraanitraktoreihin ja auroihin vaan keskittynyttä? Etupäässä se on, kun minä olen jo eläkeläinen silleen, että en minä enää olen uudemminkin traktorilla ajanut, mutta en ole kyntänyt noilla paljon noilla nykyaikaisilla auroilla, mutta nämä vanhat koneet vetää. Tuossa mä aiemmin kysyinkin jo, mutta kertauksen vuoksi vielä, että tehän olette siis Mäntyharjulla järjestänyt myös kyntötapahtumia, niin onko Mäntyharjulle kenties mitään tulossa jonkinlaista tai jotakin tapahtumaa, missä nämä vanhat koneet olisi sitten etusijalla? Varmaan talvella tulee Metsäsavotta. Toi on aivan loistava idea, Metsäsavotta, koska talvellahan harrastuksen parissa on todella tylsää ja se keskittyy vaan huoltohommiin ja kukaan ei järjestä mitään, niin mistä me sitten voidaan lukea tai saada tätä infoa, että milloin tämä ajankohta mahdollisesti on? Mä en tiedä, mistä ne järjestää. Tuo Janihan se tietää niistä paremmin, kun ne niitä järjestää. Elikkä Haajasen Jani tietää ja Janilta voi kysyä sitten, että missä. Jostain ilmoittelee sitten niitä ja muuta, niin milloin se on, mutta se on pitäisi talvella olla. Siellä on kaikenlaisia koneita siellä metässä. No niin hyvä, mutta varmaan kyntöaurat voi jättää sitten kotiin siinä vaiheessa, jos pikkasen on pellotkin jäässä ja metsässä ei kynnellä. Mutta hei, kiitoksia Kari Haajanen Mäntyharjulta. Mä päästän sut jatkaa, vai oletko menossa nyt suoraan takaisin pellolle vai Käyn juomassa kahvin, kun äsken ei ollut sitä kahvia. No niin hyvä, nyt on varmaan kahvit valmiina siellä, niin kiitoksia ja hyvää kynnön jatkoa ja me tässä seurataan sitten mielenkiinnolla, että miten se sujuu teiltä ammattilaisilta. Kiitos vaan. Kiitos.
mihinkään.